soveltanut niiden fyysisten ominaisuuksien perusteella. Liikkuvuuden mukaan niin se asennon leveys, se ei tarvi olla äärileveys. Varsinkin pienemmillä kavereilla, niin mä näen kisoissa edelleen tämmöisiä pikkusia kavereita, jotka ottaa leveyden. Sitten niille ei taas tasapaino pidä ominaisuudet, siitä tulee liian venyttävästi. Eli se ei ole optimi se, että otetaan varpaat tuonne levyyn kiinni. Isompi kaveri liikkuvuus varmasti joutuu ottamaan vähän kapeamman asennon. Perusjuttu semmonen, olkoon se leveys sitten, mulla on itellä sille, että voimanostotangotus ääri tulee suurin piirtein siihen merkkiin ja varpaat jää tommosen sentin pari levystä irti. Jalkakulma sen sijaan on pikkusen tärkeämpi, se ei saa olla liian auki, jolloin sitten tulee tasapainoton, tai jos se on liian suora, niin sitten lantio alkaa kärsimään, se menee selkäpainokseen. Ja semmonen pikkunen ehkä yleistys, niin mulla on sillä tavalla, että jos ajatellaan kellotaulua, niin kello 11 ja 12 väliin, vasen jalka 1 ja 2 väliin menee tuo oikein. Se on voi. Se jäi yhden jalkaan. Kannattaa se vetää perinteistä parina. Perse pystyssä vai? Seuraavaksi ote. Eli ote varsinkin nuoremmilla kavereilla, ja kun aletaan sitä tekniikkaa pienillä painoilla hakemaan, niin aina myötäotteen. Koska se ristiote on sellainen, että se vahvistaa selkää eri tavoin. Jos sä aina vedät samalla otteella, niin on toinen puoli selästä pakko. Ja vedät näin päin, kun oikein puoli tuo pitkä selkä, niin se on huomattavan paljon pakko. Kun vedät ristiotteella, niin otteen vaihtelua, varsinkin perustasokaudella. Silloin kun ei tarvitse niitä maksimikaudella vedä. Jos on vähänkään heikko ote, niin silloin kannattaa kyllä hyödyntää sitten tangosta se rihlaus, eli mistä alkaa karhennus, ei silloin kannata yhtään sormea olla sileä. Niitäkin näkee, että tulee isoissa ennen loppua se läpi sormia, täällä sileä. Tässä kun lähdetään sitä asentoa hakemaan, pikkusen kaajetaan tuolta jalkaa, se ei tarvitse ihan pystysuorasta, ei saa ihan taaksepäin olla. Kaajetaan pikkusen sitä jalkaa tuolta päälle, tangon päälle. Lähdetään menemään alaspäin. Tangosta kiinni, virtasen tyylillä. Tangosta kiinni, painetaan takapuoli alas, katset ylös. Ja toinen vaihtoehto on se, mitä tuo Toivasen Janne opetti, eli mennään suoraan tankoon. Sitten vaan päällä. Lähdetään siitä. Mä oon kokenut tuon Jarmon tyylin paremmin. Lyöksää tavallaan se lantio sinne sitten vai kilistääksää? On mitä kyllä ja tässä ei niin näy, kun mä remmeillä vedän, mutta kun mä lähden alaspäin, niin mä seuraavaksi kisoissa vaikka. Mä koko ajan haen niitä paineita sinne vastaonteloon. Itse asiassa niin se on melko hapeton tila siinä vaiheessa, kun mä irrotan ja jään vetämään. Mä oon aika pitkälle pidättänyt sitä ennen. Kyllä. Enkä pääse sitä paineita pois. Koko ajan kun mennään alaspäin, niin koko ajan pystyy ottaa happia. Irrottamaan lähtee. Yksi semmoinen pointti, mitä kannattaa kans korostaa sitten, niin on se, että lähtee painamaan niin kuin samalla tavalla kuin kapeassa vedossa, niin jalkapohjia lasketta läpi. Silloin se lähtee se puristus suuntautumaan suoraan sijoista. Ja jalkojen voima hyötyy. Nyt on vedän remmeille.